Hei, tervetuloa Minun Suomeni ohjelmaan. Tänään vieraanamme on Fatumo Ali. Kaikki tietävät, kuka hän on. Mä eka kerta tänään on face to face. Meillä on tänään podcasti ja kuunnellaan Fatumon tarinaa. Mutta ennen kaikkea toivotan kaikille äiteille hyvää äitienpäivää. Hyvää äitienpäivää, Fatumo. Kiitos Mustafa. Mitä kuuluu? Kiitos, hyvä kuuluu ja kiitos tästä kutsusta. Podcastissa. Kiitos paljon. Sulla on ollut todella kiirettä. Kiitos kun annot meille aika, että keskustellaan aiheesta. Kuinka nuorena olet muuttanut Suomeen? Tai oletko syntynyt Suomessa? Mä muutin 4-vuotiaana Suomeen. Eli 1990 olen tullut Suomeen, eli 34 vuotta olen asunut Suomessa. Ja. Itse asiassa 35 vuotta. Marraskuusta olen täyteen. Teille on etumatkaa, koska kun nuorena muutatte Suomeen, niin on helppo oppia kieliä. Kyllä. Meillä on vähän vaikeampi, kun muuttaa Suomen yli 20-vuotiaana, sitten kielen oppiminen on vähän vaikeampi. Kyllä, se on aivan totta. Kerrotko vähän teidän hoivayrityksestä? Joo, hoivayritys on tunnettu siitä, että me välitetään terveydenhuollon ammattilaisia ja samalla me olemme itse kehitelleet tuommoisen alustan, jolla me olemme hyvin skaalanneet yritystämme. Ja nyt viime aikoina, kun terveydenhuollossa on ollut vähän haasteita johtuen tästä taloudellisesta tilanteesta, niin me olemme hyvin ketteränä tehneet sen, että me myydään meidän oma alusta tai olemme kaupallistaneet sen, että muutkin yritykset voivat menestyä samalla tavalla kuin mitä me olemme menestyneet. Mistä kaikki on alkanut? Kenen idea se oli perusteella? Eli idea alkoi siitä, mähän olen itse terveydenhoitaja ammatiltani ja olen tehnyt koko korkeakoulun aikana keikkatyötä lähihoitajan sekä terveydenhoitajan ja sairaanhoitajan työnä. Ja olen huomannut paljon haasteita terveydenhuollossa ja varsinkin keikkalaisten silmin. Ja sitten mä ajattelin jossain vaiheessa, varsinkin korona-ajalla, perustaa hoivan. Ja hoivan piti olla alun perin tämmöinen etähoitoon perustuva yritys, mutta kun minulla ei ollut pääomaa, ei ollut siis rahaa, jotta voisin tehdä omaa etähoitoa tuottavaa yritystä. Sitten mä rupesin välittää hoitajia, koska se oli semmoinen mulle tosi tuttu työ, että tämä niin keikkatyöntekijänä välittäminen. Ja tämä ei välitämme, vaan se itse työ. Ja sitten mä huomasin, että hei, tähän on ihan kannattava bisnestä ja siitä oli kova pula, varsinkin korona-ajalla ja sitten lähti vaan tosi nopeasti kasvun yritys. Onko vaikea löytää työntekijöitä? Ei, eli työntekijöillä ei ollut tavallaan vaikea löytää, mutta varmasti vaikein se ylläpitää. Ja me olemme aika luotettava työnantaja ja mehän maksoimme erittäin kilpailukykyisen palkan. Ja sitten meidän toimintatapa on ollut todella hyvä, luotettava ja arvostava. Ja se on mahdollistanut sen, että meidän työntekijät ovat aina pysyneet meillä. Missä teidän toimenpiteitä on? Espoossa, Helsingissä, Vantaa? Pääkaupunkiseudulla. Kun me välitetään terveydenhuollon ammattilaisia niin ympäri Suomea, että ihan valtakunnallisesti toimitaan, edelleenkin toimitaan. Nythän se on pienentynyt, mutta tällä hetkellä meillä on aloittamassa oman kotiin viettävien palveluiden tuottamista, eli kotihoitoa ikäihmisille ja sairaille lapsille ja mitä muuta vammaisille. Et nyt meillä tulee olemaan tämmöistä uutta myös, että alamme itse tuottamaan palveluita. Olet saanut jotain palkintoja? Joo, minut on nimetty 2022 Espoon vuoden yrittäjäksi ja mitä muuta palkintoa, on tullut paljon palkintoja. Ei muista ei muista. Miten on, sä oot Somaliasta kotoisin, Kyllä. Miten somaliyhteisö on suhtautunut sun menestykseen? Todella hyvin, että mä oon vaan positiivinen kuva somaliyhteisölle, että on tavallaan hyvin kiillottanut sitä kuvaa, mitä meillä on ollut mediassa, että me yritetään just tällä, että näyttää sitä hyvää puolta meissä myös. Että media on tosi tärkeä. Kyllä on. Ja teillä on todella hyvät puitteet. Kyllä. Tulemme käyttämään nekin. Joo. Entä miten suomalaiset, kun sä menet sinne tapaamaan ja ne näkee huivipäinen tyttö on tullut, onko ollut ennakkoluuloja? Ei se näy se ennakkoluulo, mutta varmasti sanotaan, että näin, että mä varmasti monien ennakkoluuloja rikkonut. Eli näyttämällä hyvää, että en ollutkaan se stereotyyppiä, mitä on yleensä
mediassa, niin totta kai se vaikuttaa siihen, että tavallaan näytä sitä hyvää puolta. Mutta kyllä mä huomaan joskus esimerkiksi noissa foorumeissa, jos mulla on siis lähetetty esimerkiksi monet suomalaiset eivät jotenkin halua uskoa, että hoivan takana on somaalitaustainen musliminainen. Että huomaa, että se ei vaan kuulu heidän, tiedätkö, semmoisen kuvaan, mielikuvaan, niin sinne yritetään antaa kreditit muille. Tiedätkö, eikö se Einstein on sanonut, että ennakkoluulon rikkominen on paljon vaikeampi kuin atomi? Kyllä, se on totta. Se vaatii paljon työtä, mutta se on sitä, että mä uskon, että meitä tarvitaan tässä, että meidän pitää olla enemmän näkyvillä, tehdä sitä hyvää ja tuoda sitä hyvää esille. Ja. Aliarvioidaanko meitä maahanmuuttajia tässä Suomessa? Kyllä, mä uskon, että meitä aliarvioidaan todella paljon. Että meillä on annettu tämä kuva, mitä mulla on ollut aina, että ikään kuin meitä pitää aina auttaa, me ollaan avun tarpeessa. Jotenkin meidän omia resurssit, niin meidän voimavaraa vähätellään ja meidän oppimista. Meitä on vähän asetettu, että me olemme aina alhaalla ja meitä ylempänä pitää olla sellainen niin kantasuomalainen, joka auttaa. Ja mä uskon, että meidän pitää näyttää sitä, että okei, kiitos tästä palvelusta, että olemme päässeet tänne yhteiskuntaan, mutta nyt on meidän aika myös nousta jaloillamme ja tehdä ja antaa takaisin. Kyllä, ja antaa takaisin. Joo. Minulta on niin ennakkoluuloista puhuen, minulta on kysytty monta kertaa sitä, että missä mun kebab-pizzeria niin paikka on. Niin meitä kaikki luullaan, että olen kebab-valmistajia, mutta meitä on monenlaisia. Kyllä. Aiotko laajentaa niin yritystä? Kyllä, siis nyt kun tavallaan tämä taantuma on osunut meillekin pahasti, mutta nyt mä haluan taas saada stabiilin ja nostaa liiketoimintaa uudelleen ylös ja sitten laajentaa. Että todennäköisesti Suomessa vähän tulee muuttumaan se toimintamalli, koska sitä henkilöstövuokrausta tällä hetkellä ei nähdä hyvälle eikä sitä oikein osteta. Mä uskon, että ehkä Turkissa tai ulkomailla, että me hoivalla olisi paljon annettavaa. Meillä oli myös Saudeistakin oli kiinnostuneita jenkeistä. Meillä oli oikeasti hyvä vauhti ja hyvä potentiaali, mutta tämä ajankohta on nyt vaan hidastanut meitä, mitä tässä Suomessa on. Miten sä selität näitä sun konseptia ulkomaalaisilla? Kenen kautta? Mitä kanavia sä käytät? Siis paras tapahan on se itse onnistuminen ja kaikkia kiinnostaa onnistujia tai onnistunut konsepti. Mutta pitää muistaa se, että sit kun se kotikentää kunnolla, niin voi laajentaa. Nyt kun kotikentällä ei ole, tai meistä riippumattomista syistä ei mene hyvin, eli meidän pitää saada toinen kautta menestys ja ehkä sitten sitä kautta kertoa, mitä me olemme myös saaneet aikaiseksi, kun tulee joku uusi, vaikka se on kotihoito. Ja sitten voidaan vaikka sanoa, että hei, että meillä on myös tämmöinen osaaminen, eli me voimme auttaa teitä akuuttipoissaoloissa. Tällä meidän alustan kautta meillä on resursseja käyttää tuhansia ihmisiä tai välittää pienellä hallinnollisella tiimillä. Tämä on se, millä me ollaan päästy. Meillä oli siis pieni tiimi ja sitten oli tuhansia keikkalaisia. Onko Suomessa vaikea byrokratia? Suomessa on, kyllä. Siis Suomessa se iso hidas ja sitten pitää olla oikeat henkilöt, jotka oikeasti auttaa, mutta et sä pääse. Et Suomessa on, ja sitten me just tänään kaverille valittiin, että on sanonut, että nyt ollaan jo toukokuussa ja nyt taas on se hetki, kun kaikki valmistautuu kesään menoon. Ennen sitä oli pääsiäinen, sitten kesän jälkeen taas pitää asettua lomalta, palautumisen jälkeen pitää avata sähköposti. Koko ajan semmoista, että aina joku odotusvaihe, joko odotellaan lomia. Paperien pyörittämistä ja hidasta. Tosi hidasta. Että kyllähän se on turhauttavaa, varsinkin jos on itse sellainen tekijä, joka haluaa tehdä työtä, niin Suomi on siinä aika haasteellinen paikka. Oletko 7 vuorokautta ja 24 tuntia töissä? Mä olen aina töissä, kyllä, yrittäjä, että en osaa olla tekemättä työtä. Entä ootko kepillä kokenut, tökkinyt tuon Ruotsin suuntaan, että miten siellä? Tiedätkö, Ruotsissa mulla on yksi konsepti ja meillä on tuollaista kesällä, jos me aiotaan mennä yhden ystävän kanssa ja yhden tunnetun henkilön kanssa tekemään saman Pohjoismaiden ehkä mikä tämä roadtrippi. Me halutaan näyttää just miten maahanmuutto on ollut
tänne maahanmuuton hyvät puolet. Ruotsissa on tosi menestyneitä somaliyrittäjiä, siellä on kaupunginjohtaja, joka on myös joka on somalin kanssa. Että halutaan tuoda erilaisia tarinoita niin onnistumisesta, koska nythän Suomessa näytetään vain näitä katujengi-uutisia ja puhutaan niistä, mutta ei koskaan puhuta niistä onnistumisesta. Se ei ole hyvä, että niin katujengi ja maahanmuuttajat aina yritetään yhdistää. Niin kyllä. Totta kai niitäkin on, joo, mutta maahanmuuttajia on tosi paljon yrittäjiä. Kyllä. Joku mun kaverista oli laskenut joskus, en tiedä onko oikein tai väärin. Hän on sanonut, että turkilaisten, jotka asuvat Suomessa, heidän keskitulo on paljon korkeampi kuin tavallisten suomalaisten. Ajattelen. Ja näistä ei puhuta koskaan. Joo. Hän oli laskenut, että koska moni on yrittäjä, ravintoloiden pyörittäjä ja bisnesmiehiä, ja niin keskitulo on paljon parempi. Joo. Mutta eihän näistä puhuta. Mutta just tällaisia tarinoita me halutaan. Jopa tässä me ollaan luomassa sitä tarinaa. Ja itse asiassa tästä podcast-studiosta, mitä mä just avasin, ja tää on myös, mä haluan myös tänne tulee käyttämään just semmoisia erilaisia ihmisiä, jotka tulee kertomaan heidän tarinaa. Mä haluan antaa heille platformia, että he tulevat näkyväksi ja kuulluksi, koska nyt kun on iso media taas, valtamedia, joka näyttää vaan sen, mitä heille, se klikkiotsikko. Mutta mä haluan näyttää, hei, tässä on oikeasti ne aidot niin maahanmuutot, jotka tekevät työtä tähän yhteiskuntaan eteen. Onko sua lähestytty noita puoluetahoilta niin politiikka? Jatkuvasti. Joo. Ootko kiinnostunut? En ole kiinnostunut. Tämä riittää, mutta business riittää. Joo. On lukenut sosiaalisessa mediassa, että saa mentoroit yrittäjiä. Miten se homma etenee? Joo, mä siis mentoroin vapaa-ajalla yleensä viikonloppuisin ja iltaisin. Mä oon huomannut, että Suomessa on aika vähän samasta laadukasta mentorointia. Ihminen, joka oikeasti auttaa omilla verkostoillaan ja antaa sitä niin kuin, konkreettisia työkaluja, miten voi menestyä, niin kuin kertoen oman taustan tai kokemuksensa. Eli mulla on mentorointiryhmiä, on niin kuin yksilö sekä ryhmiä. Mä nyt avaan uudestaan nyt viikonloppu tai sunnuntaisin 2 kertaa kuukaudessa, kun pyrin englanniksi ja sekä suomen kielellä. Eli mä haluan oikeasti tuoda Suomeen sellaisia yrittäjiä, jotka uskaltaa olla oman näköisensä, jotka tekevät omalla tavallaan työtä, ovat esillä, rohkeita ja itsevarmoja, pyytelemättä mitään. Ja koska Suomessa LinkedIn on hyvä esimerkki. Monet tekevät samalla tavalla ja maailma on yhtä kilpailua. Sä et voi tehdä miten nöyrä. Pitää erottautua. Nimenomaan hyvä, mutta Suomessa pitää se nöyryys, joka tulee siitä historiasta. Anteeksi olemme olemassa. Kyllä, se ei kuulu bisnekseen. Ja nyt mä huomaan, varsinkin maahanmuuttotaustassa, niillä on tullut tämä, tiedätkö, että anteeksi, että olen täällä, anteeksi, että olen maahanmuuttaja. Muakin se on tarttunut, jos aikaisemmin, niin 10 vuotta sitten, jos mulla olisi niin jotain olen tehnyt, mun piti niin elvistellä. Kyllä. Nyt kun suomalaiset tajuaa, että kaikki niin anteeksi, mä oon tehnyt sitä, ei voi sanoa, että mä oon niin saavuttanut. Ei, se mitä saa kertoa ja olla ylpeä siitä. Ja se, että kun sä näytät, oot ylpeä, sä kohdat sun itsevarmuutta, sä uskallat, ja sit jos tulee huonoja päiviä, aikoja, mutta et sä mitään, sä muistat ne hyvät onnistumiset, tiedätkö? Mutta Suomessa sä et saa olla ylpeä siitä, tiedätkö? Se jotenkin nähdään ylimielisenä. Se ylimielisyys ja niin kuin ylpeys hyvästä työstä on 2 eri asiaa. Ei hyväksytä. Mutta mä haluan tuoda sen, että maailmassa tämä ei niin kuin vetele, tämä on niin kuin väärin. Sä et voi ikinä menestyä, jos sä oot tämmöinen nöyrä, anteeksi henkilö. Tiedätkö? Sun pitää olla niinku ylpeä ja olla semmoisten ihmisten kanssa, jotka tavallaan niinku, josta niinku, se on voimaannut ja haluaa antaa sulle sen tilan loistaa, kun Suomessa sulle ei anneta tilaa loistaa. Onko sulla ollut lavakammo, kun puhut ihmisten edessä niin yleisölle? Mulla on ollut lavakammo ja mä oon maksanut siitä yli 5 000 €, että mä en päässyt sitä yli. Mulla oli siis mentori. Monet poliitikotkin ovat tehneet. Kyllä. Itse asiassa se mun opettaja tai mentori, ohjaaja, coach, mikä ikinä se nimi olikaan. Siis hän oli myös hän oli poliitikojen tämmöinen mikä tämä henkilö, ketä käytetään. Mutta mä sain Antilta erinomaiset eväät ja mä muistan edelleenkin ne opit, mitä hän on antanut. Ja sitten kun mä oon vaan lähtenyt
jotka puhumaan monissa eri lavoilla. Ja sitten se on, sanotaan, että harjoittelu on tehnyt hyväksi. Tulee paljon varmasti kutsuja sieltä. Kyllä tulee, mutta just tällaista, että pitää, niin kuin puhuisit mentoroinnista, että ihminen, jolla on ollut itsellään taustalla lavakammo, joka on päässyt yli, sehän osaa parhaiten kertoa, millä tavalla on päässyt. Tiedätkö, miten minä asettun, niin jos mä menen yleisön edelle? Mä ennen kaikkea ajattelen, että hei, meitä täällä on kaikkia, me ei olla ihmisiä. Toinenkin niin kun on kuolevainen ja unohtuvainen ja sairastu puoleen, syö, käy vessassa niin kuin minä. Kyllä. Miksi mun pitää hikoilla niiden edessä? Kyllä. Ja näin mä asettun ensin henkisesti. Mistä sä, anteeksi keskeytyn, mistä sä saat voimaa? Luonnosta tai kävelystä tai liikunnasta tai ruuasta, perhe-elämästä tai mistä? Niin kuin? Joo, varmaan ihmisten auttaminen on mulla semmoinen, että ihana, että mä oon hyödyllinen. Että se, että mä oon niin kuin hyödyllinen jollekin, siitä on hyvä olo. Ja sehän on oikeasti tutkittu, että kun ihminen antaa jollekin jotakin, niin se saa mielihyvää. Se, että sä ostat vaikka sen uusimman auton, Teslan vai mikä ikinä, ja sitten se on kivan näköinen kuukauden, okei? Mutta sitten sä kyllästyt. Mutta jos sä jatkuvasti palvelet ja autat ihmisiä, se on niin kuin jatkuva, stabiili. Eli mä rakastan niin kuin auttaminen. Mä en odota mitään vastapalvelua, mä tykkään niin kuin auttaa ja olla hyödyllinen mun ajallani. Mä oon joskus katsonut telkkarista jossain dokumenttielokuvassa Amerikassa, jossa ihmisillä on niin kuin vähän ongelmia päässä, niin kuin sellaisia, niin kuin lääkärit ohjaavat niitä auttamaan muita. Koska auttamisen tunne, mä oon auttanut jonkun, se antaa takaisin. Niin Kyllä. Joo. Kyllä, se on ihan tutkittu, että se auttaminen auttaa oikeasti. Se tulee, en mä tiedä, tulee jotain sen mielihyvää hormonia. Kiitos keskustelusta, kiitos haastattelusta, onnea ja menestystä sulle. Kiitos samoin. Joo.